Terve! Siinä on robottiimuri, se imuroi siinä. Vähän matolla. Se on välillä kivaa ja muuta kaikkea ja tuossa meidän. Toinen imuri. Imuri, jolla ajoitetaan sensoreita. Perus Daredevilin imuri, joka on Daredevil Libero. Ja siinä se periaatteessa nyt onkin. Muista tilaa mun kanavaa ja tykätä. Jos et tykännyt, niin laita alapeukkua.